No niin, ruvetaanpa laittaa Sierra-penkki kuntoon. No toki, olen tätä jo vähän aloittanut sen verran, että kansi on siinä jo paikallaan. Eli siitähän ei puutu näinkö noka-ajoitus ja remmikin ja imusarja, kaasarit ja pakosarja. Niin sitten päästään jos lähteä pyöritteleen dynohon, niin jatketaanpa kasausta. Pakoputkikin oli mennyt Sierrasta vähän luttuun, niin paria putkia vähän piti fiksata. Eli kerralla näköhti vaan suoraksi. Kohaaksi menneet palaa pois. Leikkasin putkesta siihen uudet palasta. Kyllä se välttää tähänkin hommaan. Ja ok. Ei muuta kuin paikalleen sekin. Siinäpä se käy. En tiedä. Paraaniko, mutta mun mielestä käynti ehkä on vähän parempi. Tai onkin, mutta eikä saata lähtäkö penkkiin kahtoo, että kui se förkkii. Ennakkokinhan ne on missä sattuu vielä ja semmoset, että laitetaan siellä jiiriin. Teikässäkö kyytille vaan. No niin, ja ei muuta kuin kohti penkkihommia. Saa nähdä mitä tuo työntää nyt tehua. Toivottavasti vähän parempi kuin aikaisemmin. Siellähän se. Kauhea, täällä on liikenneruuhkakin oikein. Herra jestas. Autoja lappaako. Meren mutaa konsana. Siellä se kaunokki kärryllä ratsastaa. Niin. Ihan komia keliäkin pukkaa vielä näin loppusyksyllä. Se on tosiaan perjantai ja monesko liepäivä? 10. päivä. 10. Tasaluku. Parillinen luku. Maukasta. Voisi tehdä tietenkin jotakin muutakin tällä kelillä kuin mennä hallihommiin, mutta ei kai sitä. Saapahan tehtyä videota, kun menee vaan hallille. Jatketaan, kun pääsee perille. No niin, Sierra on laitettu siihen penkitys valaamiiksi. Ennakkoon jotain 33 nyt vähän viimeis mentiin jollakin 39 kisoihin, kun siinä oli joku 44.1 ennakkoa aikaisemmin. Sitten yksi jännä juttu, aika paljon vaikuttaa tyhjäkäynnin käymiseen, kun poraa yhteen tyhjäkäyntisuuttimenkin reijän, niin rupeaa pelittää vähän erillä lailla. Ruvetaanpa laittaa rullaa pyöriin. Sitten aloitetaan ihan ensimmäinen. Iso vika. Bensa vaan loppu. Lyön tankki täyteen ja jatketaan. No niin, jos ennakkoa lisääntyy ja bensaakin lisääntyy. Katsotaan.
No, ei sillä nyt ihan massiivisia lukemia vieläkään menty, mutta vääntyä tuli 15 newtonia aikaisempaa lisää. Tuossa lopussa kokeilin kyllä nokkaakin vielä kääntää aikaisemmin, mutta saa kääntää takaisin missä se oli. Ja no nyt tuo lähtee jostakin 4 tonnin pintaa vetää, että se on melkein tonni alempaa lähtee vetäähän, niin siinä mielessä varmasti parempi ajaa, mutta en tuonne vielä mikään hirmuinen ole. Pitäisi varmaan puristussuhetta nostaa vielä, jos mennä saada siihen jotakin tapahtumia koneeseen, mutta niin. Eiköhän tuolla niitä pikkukyläkisoja ajele naamalevien. Kerkeshän tällä huonompanakin kuitenkin kotikisojen HVK:ssa ainakin, niin kai sillä kerkiä jossakin muuallakin. Ei aivan tullut 160 vieläkään. Lähellä oli. Mutta semmonen. En tiedä, mitä sitä enempää sitten tuohon. Tietysti jos puristussuetta nostasta tai nokkien välistä kulumaa sitten ne vähän pieniksi tuolla loivimmalla nokalla, niin jos varmasti paineet vähän noussut siinä, niin olisi voinut tulla pikkusen enemmän hummeleita, mutta sen on pääosa, että tämä auto kuitenkin nyt käy kunnolla ja toimii, niin olisi semmonen toimintavarma kyläralliauto. Ehkä aika lailla tässä oli tämä video. Seuraavaksi pitäisi se pitkä kattovolvona päästä siitä kasaan, että saa senkin pois tallista ja pääsisi sitten jatkaa uusien autojen tekua. Teikäs siinä seuraavaa videoa sitten. Tässä on tältä videolta moro.